Nyt me lähdetään hei Lidliin ostoksille. Hei, muistatko sä oikeesti siellä Sodankylän Lidlissä? Niin. Eikö ne ollut hyviä ne perunalastut, mitä ostettiin? Ostettiin. Eikö me ostettu perunalastut? Mut siellä katolla oli kiva käydä. Ostettu sitä perunalastut? Ne repaisi makkarat. Jatketaan, nyt mennään ostoksille. Moi! Makkaraa repairsille vietiin makkaraa, etkö muista? Minneköhän se tunki? Ai. Kato nyt miten hyviä ne on. Ne huutaa, että syömmin. Oi, se on käynyt paistumassa. Mistä me nyt otetaan ja mitä me? Täällä on niin paljon hyvää herkkua. Mitä me otetaan? Voita! Hei, kato, 93 senttiä voivaa. Ai. Mitäs me nyt otetaan? Hei, sitä pizzaa. Pizzaa pitää saada. Missä meidän pizzat? Pizza lähti piiriin, timpallalla leilei. Oi. Miten menee samoille? Siis meidän eri ostokset menee samalle puolelle. Miksi? Ollaanko me nyt niin rakastavaisen näköisiä? Häh? Ja kirjastonkin täti sanoo menossa vaimoksi. Mihin tää maailma? Kirjaston täti sanoo TA vaimoksi. On mulla ihana punapää vaimo. Vaikka kur.